Iso kiinni. Mikäs siellä on? Hauki. Oho, okei. Hyvä. Hieno homma. Yes. Hyvä. No niin, se on sitten. Joo, just sen kokoinen, että se kannattaa laittaa. Harvoin niin silakkalitkalla noin isoisen. No ei kyllä silakkalitkalla. Ai ensin on ottanut niinku silakka ja sitten... Joo, toi. Mä ihmettelin, että nyt on iso silakka. Iso silakka. Hallota. Hallota, ollaanko valmiina suureen kalastusseikkailuun? Kyllä, kohta tässä juuri Tammisaareen saavun. Mitäs tykkäät tosta uudesta kalastusjahdista? Niin tosta, jaa, se on hieno. Tää on niin sanottu, tästä ei ole teippivene, kun siinä ei ole vielä sponsoreiden teippejä laitettu. Tää on komea. Joo, ei se tarvitsisi tämän kummempi olla. Ei, mä ajattelin, että tää lähtee nyt niinku neitsyt reissulle, että mä en aikaisemmin täällä kalastanutkaan, niin katsotaan, että jos tää kelluttaa mua, niin sitten täytyy mennä Vantaanjoelle yhdessä koittaa. Joo. Täällähän on ihan kunnon kölit ja kaikki. Oh. Joo. Täällä on kyllä tämmönen häntä. Niissä on muutamassa on tommoset hännät perässä. Joo. Näillä saadaan kuule iso markku. Odotetaan. Niin sä oot täyttänyt ton valmiiksi. Se on ollut kotona autokatoksessa vähän niinku täysinäinen. Ja tää on ihan tämmöstä niinku kumivenen matskua näyttää olevan. No, siinä on myös melat. Mullakin on melat, eli airot. Niin airot, joo. Tällä voi siis soutaa. Mä en oikein oo tosi vielä päättänyt, että onko se soutu nopeampi kuin toi räpylöillä potkiminen. Mutta ne nyt on semmoinen lisävaruste, että muutenhan tää toimii ihan samalla tavalla kuin peruskelluntarengas. Istutaan tossa ja räpylöillä potkitaan vauhtia niinku... Toi on, peruutetaan niin kuin koko ajan, niin kuin soutaen. Onko toi sitten, kun mä oon semmoisen tavallisen renkaan mennyt, niin kun sä vedät räpylöillä, niin onko toi sitten raskaampi? Pikkusen, mutta no, on myös... Onko räpylät mukana yli? On, ilman muuta menen räpylöillä pääosin. Nämä airot on vaan tässä tämmöisenä lisävarusteena. Jos on semmoinen tilanne, että pitää kalastaa jotain kohtaa ja tuuli tulee ihan väärästä suunnasta. Nyt pitäisi päästä pikkusen lähemmäksi niin kuin huopaamalla, niin mä oon siinä käyttänyt noita airoja. Täällä on sitten kaksi tällaista säilytysboksia. Toisessa on perhot ja eväät ja kaikki muu tilpehööri, mitä tarvii mukaan. Ja toisessa on sitten työkalut, millä saadaan hauki irti. Ja sitten täällä on vähän säilytystilaa täällä takana. Täällä on selkänojassa myös vapatelineet, jos... Totta. Jos virvelillä lähtee kalastamaan, mutta toi perhovavat nyt ei oikein noihin vapatelineisiin sovi, mutta... Mulla on ollut tuolla edessä, olisiko se ollut toi kylmälaukku ja siellä on ollut eväät ja sitten mä oon pistänyt kalatkin sinne. Että... Joo, tonne voi heittää kalan sitten, jos ottaa kyytiin sopivan. Niin... Sopiva, 14 kilonen. 14 kilonen saa kyllä jatkaa elämäänsä, jos se mun koukussa käy, mutta semmoinen pari kilonen jos tulee, niin... Kyllä meillä kotona kalapihvit kelpaa. Minkälaisella tuherralla se meinaat aloittaa? Mulla oli tommonen joku keltaruskea, mutta ehkä voisi jotain vähän tummempaa. Pitäisikö tässä tehdä niin, että jos mä heitän tätä uistinta vähän aikaa tässä keskellä ja sä tykkäät noista kaisikoista, niin käykö sä sit niissä? Joo, kaikki käy. Aloitko se niinku vetouistele? Vetouistelua. Niin, aloitko vetouistelua? Joo. Siinähän on se oikealla puolella tommonen potero, mistä vetää se ekan kala. Oli nyky. Mitä? Oli nyky. Oikea kala? Pikku nyky. Okei. Ei ollut pohja? Ei, muutenkin hassusti sillä tavalla, ihan kuin olisi ollut oikein. Aja. Tuolla hyppäs kala ilma. Kävi mulauttaa tuolla. Siitä tuohon äijää kohden niin 50 metriä.
Onkohan iso hauki? Ei. Tässä täytyy Tässä täytyy varsinkin keväällä olla tosi kärsivällinen. Ei ole oikein kaislikkoa, mistä kalastetaan, vaan heitellään tämmöistä avovettä tämmöisessä isossa lahdessa. Ja oletetaan, että siellä se jossain hauki on. Syksyllä, kun heitetään taas sitten suoraan sinne kaislikkoon, niin on vähän erilaista. Mutta kärsivällisyyttähän meillä riittää. Jaha, pikku hauki. Tois niinku neitsyt kala tähän veneeseen. Ensimmäinen kala. Yhden sain. Mitä yhden sait? Yhden sain. Okei. Okay. 1,14 kilon. No ehkä 900 grammanen. 1,5 kilon. Okei, okay. Tuliko se tästä? Tästä näin. Joo. Mun tuomio on, että ei tässä ole kyllä kauheasti kala. Niin. Tai sitten ne ei syö. Siltä se vähän näyttää. Tuntuu jotenkin siltä, että ei ole. Tää on tosi matala ja... Mut siis tossa on tota vesikasvia on, että on tuolla tommoista piilopaikkaa. Mut saattaa olla, että ne on lähtenyt ne kalat jo tästä. Niin. Sain yhden pienen. Joo. Minkä väri se on? Tuommoinen musta. Aika tumma. Joo. Tää on optimaalinen tilanne, että mä vedän kelluntarenkaalla soutuvenettä. Niin. Tosin tää ei oo mikään kauhean iso soutuvene, mutta... Hyvin tää liikkuu tälläkin. Joo. Tuo on kätevä, kun tuon saa melkein ite kyytiin. Tai saisit se tuon nyt raavas mies itekin kyytiin. Niin. Joo, hypätään autoon ja mennään vähän matkaan. Tossa olisi ollut toinen lahti tuon niemen takana, mutta mä en ole sielläkään käynyt. Se on muutaman kilometrin päähän uusi siirtymä ja katsotaan, että löytyisikö siellä kaloa. Että tämmönen aurinkoinen lämmin päivä, en usko, että on niinku kevätkalastuksessa, niin tää olisi mitenkään huono päinvastoin. Että eletään semmoista aikaa, että noin hauet on kutenut ja johonkin sinne kutualueiden lähelle ne jää syömään. Sieltä uudesta paikasta käydään yrittämässä. Ajoin ohi, pitikin kääntyä tosta. Mä hinaan sua sit semmosen 200-300 metriä ja sit aletaan kalastaa. Siinä on oikein hyvän näköistä aluetta. Niinku tosi paljon. Pääsee, mä meidän vehkeellä pääsee tonne ihan sisään potteihin. Siiä suomut paljastaa tossa, että tässä on siikapaikka. Tosin on ollutkin siikaa tässä onkimassa ja on. Tästä on tullut. Okay. Ja tähän tulee muuten silakkaa toi kaveri, mikä tuolla onkin, niin se yrittää silakkaa. Okay. Ja silakkaa tarkoittaa sitten isoa haukea, että hauet tulee syömään niitä silakkaa. Hauilla on hyvä maku. Ai silakat on tullut sisään. Nyt kannattaa pyytää haukea, silakat on tullut sisään. Iso Markku. Täytyykin kysyä appiukolta, joka nimi on Markku, että tietääköhän se, että hän tarkoittaa myös omalla nimellään jättimäistä haukea. Iso Markku. Vai riittääks ihan vaan, että puhutaan vaan Markuista, niin se on 1,15 m. Siellä oli ihan kelpo kala, mutta irtosi ihan tuosta lahden keskeltä. Muutama sekunni oli kiinni, mutta sen jälkeen luovuttiin.
Eli kala on. Ja nyt mä otan kaisikko edessäni. Tästä on ehkä semmonen 100 metriä tonne ihan kaisikon laita. Ei nyt ihan niin paljon, mutta melkein. Ja mä heitän tän lahden niinku edustaa. Koska tossa kun mä katon tuota vettä, niin siellä näkyy niinku viimevuotisia ahvenvitoja nousevaa ylös, että on suht matala. Ja siellä on vesikasviin, niin ne osa kaloista tulee tuosta rantaviivasta sitten ulos. Peltsi tulee tuolta ja se heittelee tuon kaisikon laidan ja kohta nähdään, että onko se kaisikon laita antanut kalaa vai onko se kala sitten tässä niin selkeästi täällä ulkopuolella. No nyt siellä on kala. On aika hyvä kokoinenkin. Mikko! Iso! Oho, se on mun ankkuriköysi. Ui saakki! Pyörittää tää mun pikkuista paattia aika lailla. Noin. Siellä on. Huhhuh. Se on iso kala. Se on iso kala. Tuu tänne! Nyt on aika hyvä elukka. Aivan superhieno juttu. Siellä on iso kala nyt. Mulla on nyt toinen kiinni tossa. Ja tässä on kala, ne on tässä penkan niinku, yläpuolella. Joo. Tässä penkassa, että sä voit tulla vaikka tähänkin parkkiin. En tiedä, onko sun vaaka? Ei. Täällä mitään vaakoja ole. Laitan tää hanskan käteen täältä. Semmonen tämä. Kato. No, sehän on möhkö. Möhköfantti. On sillä kyllä aika iso kuuppa. Voi se lähellä olla. No mä laitan tohon Airoon merkin. Tää on mätty tää. Tämä. No en mä sitä sinne saa. No nyt mulla tossa on merkki. Missä se on se nollakohta täällä? 118. Pitkä ja laiha. Varmaan ollut yli 10. Jos sanoisin näin, en halua olla ilonpilaaja, mutta ehkä ei nyt ollut ihan kymppiä, mutta on se joskus ollut. Tuosta kun se kesäkuussa on muutaman lahnan nykäiseen naamariin, niin se on 12 kilo elukka. Niin ja sehän on voinut olla tuossa pari viikkoa sitten ennen kuin se on kutenut, niin se on ollut varmaan niin, kyllä. 12. Et mulla, niin kuin mä sanoin äsken, niin mulla oli yksi syyskala, mikä on 118. Syyskala, mikä on 118 ja se oli 10,3 vai 6. Mutta oli taas tosi niin kuin aika paljon laihempi, niin, ettei se nyt ihan. Mutta erittäin tyytyväinen. Oli hieno. Kolme Upea. Kertaa napannut ja. Kyllä. Tuossa oli ulkoa, mutta kevää tuolla tuossa toisessa lahdessa ja tullaan takaisin. Ja livutaan sitten tätä keskipenkkaa. Joo. Alas. Tärpistäjä huomasi, että se oli niin semmoinen napsahdus, että nyt se löi kiinni.
Ja sitten tuossa veneen vieressä, niin tämähän meni kuin hessun liidokki tämä paatti, kun se lähti uimaan. Ja parit hyvät semmoset kemiokihauen syöksyt tuossa vieressä. Ja sitten se irtos haavissa. Että se oli siinä tässä, että olisiko se päässyt karkuun koko elukka. No niin, nyt tästä tuli teippivene. Mulla olikin yksi tämmönen tarra täällä. Noin. Eli jos sä menet siihen keskelle ja heität muutama heiton siihen ennen kuin mä tuun kolistelemaan tämän veneenkaan, niin se voi olla. Joo. Et jos siinä on yksi iso aktiivinen kala, niin se käy sit poimiitto. Perhos. Näkyykö siinä pohjassa mitään vesikasvia? Ei oikeastaan. Ei näy kyllä pohjaakaan. Okei. Okay. Mä luulen, että se on se juttu, että pitää löytää sitä. Tuo on tuolla kaislan lähellä sitä. Häh? Tuolla kaislan lähellä on. Niin siellä joo. Tämähän näin niin kuin normaalisti aika erikoinen suunta heitellä virveliin. Mitä on? Niin, että normaalisti vähän erikoinen suunta heitellä virveliä niin kuin kaisikosta näin paljon ulospäin, mutta tässä menee semmoinen matala penkka, niin olisiko ne sitten siinä, kun noin kaksi kalaakin oli tässä. Käviks tuo matalassa mikä? Ei, ai tuolla. Niin. Ei. Ootko muistanut juoda vettä? Oo, muista. En tiedä vielä. Ei oo kauhean iso. Ei oo iso. Pikemasters Jerkulaa. Semmonen ihan samasta paikasta, mistä tuli se isokin, ehkä vähän lähempään rantaan. Tämmönen elukka vielä. Vähän Pike Mastersin erikois väri busterjärkki. Eka kala täällä. Tuossa olisi pieni soutelu, iltasoutelu tonne kohti autoa ja mun pitää toi yksikin kaveri vielä tuolta hinata tuota veneen perässä tänne rantaan ja tässä on vielä jonkunlainen jumppa ennen kuin on kotona. Venekin toimi hyvin. Tää oli neitsyn matka tälle uudelle paatille ja tätä mä kyllä tuun jatkossa käyttämään. Ei muuta kuin näihin hauen tuoksuisiin tunnelmiin. Moi!